nostetaan teitä vähän ylöspäin. Moi, mä oon Kukka. Tervetuloa neulomaan mun kanssa. Tää on mun YouTube-kanava Kukka Knits ja täällä mä juttelen mitä mulla on milloinkin puikoilla. Ja tänään on erityisesti kesäneuleet mielessä, minkälaisia juttuja mulla on nyt puikoilla ja mitä on suunnitelmissa. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin ihan hirveästi kiitoksia. Teitä on nyt siellä yli 1000 tilaajaa. Mä oon tosi iloinen ja ilahtunut siitä ja niin, kiitos. Tärkeintä on kuitenkin se, että sä oot nyt löytänyt takaisin mun videon pariin tai oot ihan uusi katsoja. Joka tapauksessa oot nyt täällä, joten lähdetään katsomaan mitä mä oon neulonut. Ja itse asiassa mä en ole neulonut valmiiksi juuri mitään. Mulla on ollut aika vähän neuleaikaa tässä nyt viime aikoina, mutta sitäkin enemmän on innoissani, mitä siellä puikoilla ja kohta myös tulossa puikoille. Mutta lähdetään liikkeelle. Tää on tänään mun ainoa valmis työ ja se on tämmönen pieni kesäjuttu. Eli huivivillitys jatkuu vielä tänne kesäkuun puolellekin ja mä tein tämmöisen pienen kolmiohuivin. Tää on Paula Strictin tai Susanne Müller on tää suunnittelija sen Paula Strictin takana, niin hänen bandana huivi, Holly bandana taisi olla nimi. Ja mä tein tän Tynliinestä 3 puikoilla. Tää huivi aloitetaan tuolta keskeltä ja sitten kasvatetaan pikkuhiljaa. Eli se kasvaa täällä sekä täällä reunoilla että tuolla keskellä. Ja sitten siinä on tommonen supersöpö, mun mielestä vähän niinku kukkapitsi, tommosia pieniä kukkasia tai terälehtiä. Niin tosi simppeli pitsimalli. Ja tää tuli yllättävänkin joutuisasti. Tän niin kun koko on nyt suunnilleen se, mitä se pienempi koko on. Siinä on parikin kokoa, mutta tätähän voisi jatkaa kuinka paljon vaan. Mulla meni tähän 38 grammaa suunnilleen. Meidän keittiövaaka ei ole kaikista luotettavia just nyt, mutta no sanotaan, että 40 grammaa meni, että mulla jäi 10 grammaa. Että ehkä olisin voinut tehdä vielä yhden mallikerran ja kasvattaa tätä kokoa, mutta sitten toisaalta kun mä oon ajatellut tätä nimenomaan päähän sidottavaksi huiviksi, niin mä en halunnut, että tästä tulee sit liian iso. Eli ajattelin lähinnä siis käyttää sitä kesällä tähän tyyliin. Ja tää väri on jotenkin tosi ihana. Mulla tulee tosi hyvä mieli, kun mä katson sitä. Tää on toi Tynliinen väri Regatta Blue. Mulla ei ole sitä vyötettä enää tallessa, mutta Regatta Blue se on. Mä en ole vielä blogannut tätä. Mä ajattelin, kun tää nyt kuitenkin näyttää ihan siistiltä, niin sit kun ensimmäinen pesu tulee vastaan, niin sitten vähän asettelen sitä tarkemmin, koska kyllähän nyt tätä joutuu varmasti pesemään, kun kesähelteet koittaa ja tätä käyttää. Tämä menisi myös tähän kaulan ympärille ihan kivasti, että voi silleenkin miettiä. Mä tein vähän muokkauksia siihen ohjeeseen. Ensinnäkin se, että kun tää aloitetaan tästä keskeltä, siinä luodaan muutama silmukka ja lähdetään kasvattaa, niin se idea olisi, että toi pitkän sivun I-cord, eli tämä ja tämä puoli, niin sinne se I-cord neulottaisi jälkikäteen, eli tehtäisiin huivi valmiiksi ja sitten poimittaisiin silmukat ja sitten vasta semmoinen I-cord-päättely. Mut mä päätin sitten neuloa sen siinä samalla ja se johti sitten siihen, että mä loin 2 silmukkaa enemmän tähän alkuun ja lähdin tekemään siis 2 silmukan I-cordia tohon reunaan. Ja sitten mulla on siinä semmonen lisäys, että mä oon vaan tehnyt langan kierron oikealla puolella ja sitten nurjalla puolella sitten on neulonut sen nurin kiertämättä sen langan kierron.
Ja tää asetti ehkä vähän silleen, tai siis mitä mä nyt sanoisin, musta tuntuu, että se mun alun silmukkamäärä ei sit ihan täsmännyt siihen alussa, koska mulla oli tosiaan vain 2 silmukkaa enemmän ja mulla oli 2 silmukkaa varattuna molemmilla puolilla siihen I-koordiin, että mun olisi pitänyt olla ehkä vähän enemmän niitä, mutta sitten mä vaan neuloin niin pitkälle, että mulla oli semmoinen tarvittava silmukkamäärä tuohon ensimmäiseen mallikertaan. Ja sitten siinä ohjeessa on silleen, että nämä kukkaset tai nämä reijät niin tehdään eri tavalla tälle puolelle ja tälle puolelle. Eli koska se koostuu siis langankierrosta ja silmukoiden yhteenneulomisesta, niin tällä toisella puolella se yhteenneulominen tapahtuu eri lailla kuin tällä toisella puolella. Eli sitten tavallaan tommonen niin kuin yhteenneulomisen viiva tulisikin tuolle toiselle syrjälle tosta kuviosta. Niin mä en halunnut jotenkin niin kuin miettiä sitä, että kummalla puolella mä oon, niin mä neuloin sit kaikki ihan samalla lailla. Neuloin siis yhteen silmukat ihan normaalisti. Ja sitten sen takia mun piti pikkasen niin kuin miettiä sitä mallikertaa, se on 5 silmukan mallikerta, että mä saan sen niin kuin tasaisesti molemmille puolille tätä keskilinjaa ja sitten taas toisaalta niin kuin täällä missä tulee aina sitten vähän reunaa. Mutta mä hylkäsin sen ohjeen aika pian kun mä olin saanut niin kuin katsottua vähän sitä mallikertaa ja miten tää niin kuin menee eteenpäin, koska se ohje ei ollut niin kuin mun lemppari kirjoitusasultaan. Tässä ei ollut siis kaaviota, mutta sekin on siis ihan ok, eihän tää tarvi hirveän monimutkaista sepussusta, että mitä tästä tehdään, mutta siinä oli just semmosia, että niin kuin riviltä kerrottu mitä tehdään, ja sitten siinä oli aina, että sen sijaan, että sanottaisiin, että nyt niin kuin silmukkamäärä on kasvanut X määrän, niin siinä aina luki se uusi silmukkamäärä, ja sitten eihän nyt tällaista niin kuin pitkää riviä rupea laskemaan, että kuinka paljon siellä nyt on. Niin semmoinen pieni huomio, mutta sitten jotenkin se, että rivi 29 neulo kuten rivi 3, niin oli mun mielestä vähän niin kuin, tavallaan sen niin kuin flown kannalta vähän hankala, että vaan voi niin kuin kirjoittaa, että neulo rivi 29 oikein ja 29 nurin. Ja ylipäätään, että miksi siellä pitää olla niin monta niitä rivejä, kun kuitenkin tämä toistuu tämä kuvio ja nämä lisäykset ihan niin kuin tasaisesti. Niin se oli vähän semmoinen, ja sitten mä tosiaan hylkäsin sen ohjeen ja tämä reunakin, mä luulen, että mulla on ehkä tuolla pari riviä vähemmän sitä oikeita rivejä noiden nurien välissä. Mutta tykkään tosi paljon tästä niin kuin valmiina tuotteena ja voisin tehdä näitä useammankin. Ja vähän eri väreissä, joten kaiken kaikkiaan tosi onnistunut projekti. Sitten semmoinen niin kuin jännä juttu tapahtui tässä kesken työtä. Mä en tiedä, näkyykö se tälleen blokkaamattomasti itse asiassa vähän enemmän. Jossain vaiheessa, mä olin täällä aika ylhäällä, ehkä noin 3 viimeistä mallikertaa, niin mä oon neulonut ton nurjan pikkasen eri tavalla. Mä törmäsin Lily Kate Francesin Instagram, olisiko ollut Reels, jossa hän niin kuin puhui, että miten hän saa niin kuin mahdollisimman sileen ja siistin tasaisen sileän neuleen pinnan. Ja siellä hänellä oli yksi vinkki siihen, että miten sitä lankaa pitää kun neuloo, etenkin nurja. Niin kun mä yleensä neulon nurjaa, niin mä aina joudun vähän silleen kiristää sitä lankaa sen silmukan neulomisen jälkeen. Mä yritän löytää tästä langasta tämän pään, niin mä voisin demonstroida. Jaha, siellä meni mutskari. Onks mulla jotain muuta lankaa? Oi kamala. No niin. Eli kun mä normaalisti vaan pidän sitä tuossa etusormen päällä,
niin hän neuvoi silleen, että kiepauttaa sen käden ympäri sen langan ja sitten niin kuin tuo tuohon etusormen päällä, että se kulkee tuolla yhden kerran ja se tekeekin tästä jo paljon niin kuin kireemmän ylipäätään, että jos se työ tulisi nyt tuolta, niin lanka roikkuu täällä. Niin silleen mä rupesin neuloa nimenomaan niitä nurjia kerroksia, koska mun oikea silmukka tai oikean puolen kerrokset on yleensä ihan niin kuin suht tiukkoja, riippuen myös vähän silleen mielialasta, mutta periaatteessa ne on tiukempia kuin ne nurjet. Siinä ei ole iso ero, eikä mulla ole ollut ihan hirveästi semmoista rivittymistä, että joka toinen rivi olisi jotenkin isommat silmukat kuin toiset, mutta mä halusin kokeilla. Ja siis kyllä mä niinku, kyllä siitä tulee pikkasen siistimpi. Mä näytän tuolta nurjalta puolelta, että ehkä tuolla niinku näkyy tuossa alempana vähän noita tuollaisia rivejä ja sitten se muuttuu tuollaiseksi tosi paljon niinku sileämmäksi. Ehkä sitä ei tuossa videolla näe, mutta niinku silmämääräisesti se on, ja sit mä tunnen niinku tästä kankaasta, että tämä loppuosa on vähän niinku tiukempi tämä neulos. Ja tässä ei nyt haitannut tämä kokeilu, koska se loppuosa siitä tulee kuitenkin tänne, niinku, jos se vaan viipottaa tuolla perässä se kangas, että se ei niinku vaikuta tähän istuvuuteen silleen, että mä saan kuitenkin, tää on ihan niinku joustava tää pääliosa. Ei ole mitään suurta ongelmaa siinä. Niin halusin kokeilla ja se oli muutenkin aika kiva neuloa niitä nurja silleen, että se lanka on tavallaan jo vähän valmiiksi silleen, niinku, en mä tiedä, että se on niin laiska se lanka. Niin joo, tykkäsin siitä vinkistä. Ja sitten tosiaan nämä muokkausjutut, että neulookin sen I-kordin samalla, niin sit itse sanoisin, että mä katsoin jonkun toisen Ravelrystä, että oli tehnyt silleen, niin siitä mä sen idean sain itsekin. Ja joo, mutta se tästä Holly Bandanasta. Suosittelen kyllä vahvasti, tää on aika kiva kesäjuttu. Mä kohta vähän puhun tästä Tynlinestä verraten sitä toiseen kesälankaan, mitä mä käytän niin palataan hetken päästä siihen. Mut sitä ennen näytän tässä välissä sukat. Mulla on nyt uusi sukkaprojekti menossa. Tää on Annina Juutin Sweet Buttercup sukka. Ja tää on testineulo. Meillä on yhden sukan vaatimus tuossa just ennen juhannusta muistaakseni. Niin mä itse asiassa toivon, että mä saan kyllä juhannukseksi molemmat nämä sukat, koska kattokaa nyt. Tämähän on ihan täydellinen juhannussukka. Eli tuolla on tommonen supersöpö pitsireuna ja sitä voisi jatkaa pidemmälle, mutta mä nyt vaan tein 2 mallikertaa. Ja sitten tulee tämmöiset ihanat vertikaaliset raidat ja on jotenkin tosi herkku ylipäätään miltä tää näyttää. Mä oon kohta aloittanut kantapäätä, joka tehdään helmineuleella ja siinä tulee ranskalainen kantapää. Ja sen jälkeen se sukan alapohja on ihan sileitä neuletta ja sitten nämä raidat jatkuu siinä sukan päällä. Mä luulen, että mä pääsen, kun mä tätä videoa rupean editoimaan, niin pääsen tekemään kyllä ton kantapään siinä samalla. Mulla on lankana tässä kotimaisen värjärin Wool Me Once Fibersin merinosukkalanka, tässä oli Dawn. Tommonen supersöpö pinkki, hailakkapinkki lanka. Tykkään tosi paljon. Mä en oo oikein käyttänyt mitään käsin värjättyjä hirveästi, niin on kiva nyt kokeilla. Ja mun mielestä just tämmönen mieto värivaihtelu on mulle mieleen. Toinen vaihtoehto olisi semmoiset niinku selkeät speklet, semmoiset pienet nyppyset, jotain eri värejä, niin sekin on kas tosi kaunis värjäystyyli, mutta tykkään tosi paljon tästä. Ja tähän tulee 3 kokoa. Mä teen sitä keskimmäistä 38-40 kokoa ja 2,25 puikoilla
tikutetaan menemään fingerin vahvuisella sukkalangalla. Niin joo, tätä on kiva nyt neuloa eteenpäin. Mutta sitten semmoinen niinku ehkä päätyö, koska testineuleilla lähestyy silläkin vähän niinku dedis aika pian, niin mä oon tekemässä Knit Pearl Girlin Isabel-toppia. Ja se on tällaisessa kiemuravaiheessa näköjään. Tähän tässä tapahtuu. Mitä täällä tapahtuu? Mä jotenkin kiepauttanut tuon tuolta. Noniin. Nyt. Eli tämä toppi on testineuleessa, mutta kesäkuun loppupuolella meillä on toi dedis, niin en usko, että siihen menee hirveästi aikaa sen jälkeen, että ohje tulee. Tähän malliin tulee 2 variaatiota, joko toppi niin, että se on ihan suljettu tuosta edestä, tai sitten ja silloin siinä on niinku tää sama kuvio edessä kuin mitä mulla on täällä selässä, ja sitten on tää niinku edestä sitten napeilla tai helmillä kiinnitettävä versio, mitä mä teen. Ja tähän on tulossa vielä tänne reunoihin, kaikkiin reunoihin semmonen koriste reunus, niin se vähän siitä vielä muotoutuu. Ja tämähän siis näyttää ihan superpieneltä tällaisenaan. Mä näytän nyt takapuolelta, niin näkyy, että miten tää, et aika pieni, mutta sitten kun tätä pitsiä alkaa vähän silleen oikomaan, niin sit huomaa, että tää tulee tosi kauniisti, niin kuin kuitenkin levenee, että ei tarvitse silleen pingottaa hirveästi, niin kyllä se sieltä aukeaa. Ja itse asiassa yksi testineuloja oli tehnyt jo yhden topin silleen, että hän oli blokannut sen ja sitten hän oli aloittanut uutta ja hän oli laittanut sen keskeneräisen sen blokatun topin päälle ja siitä näki kyllä ihan niin kuin, se oli ihan järjetön se ero, että miten niin kuin paljon se avautuu, tämä pitsi ja tämä toinen pintaneule siinä blokkaamisvaiheessa. Eli tämä on kyllä aika sellainen trust the process tyyppinen neulominen. Mulla on tässä 3.25 puikot, ohjeessa taisi olla 3 puikot ja mulla on tässä Knitting for Olivein Pure Silk sävyssä Plum Rose. Superkaunis väri. Ja mulla meni nyt niinku, nämä puikot vähän kalisee keskenään, niin mulla on varmaan pari senttiä tässä nyt niinku neulonut uudella kerällä. Eli yksi 50 gramman lankapallo niin meni tähän yläosaan. Mulla on niitä 3 niitä keriä, että yhteensä niin ei ole kyllä mitään huolen häivää siinä mielessä, koska tää on tosi riittosaa tää Pure Silk. Siinä on 250 metriä 50 grammassa, eli tosi ohut fingerin vahvuinen lanka. Ja tosiaan ohje on sellainen, että tehdään toi takakappale ensin tonne kainaloihin. Tuosta tulee aika paljon noita lisäyksiä. Samalla tehdään tollaista ihanaa pitsikuviota ja sitten tänne niin kuin reunoihin ja itse asiassa kainalon alle eli kylkiin tulee tämmöistä, se oli hurdle stitch. Vähän niin kuin rikottu joustineula, mutta että se rikkoutumispinta tapahtuukin tolleen vaakatasossa, eikä silleen vertikaalisesti. Ja sitten tosiaan poimitaan tuolta olalta silmukoita ja tehdään sitten vähän lisäyksiä tuohon kaula-aukolle ja sitten lopulta tuonne kainaloihin ja tehdään toinen samanmoinen oikea ja vasen etupuoli ja nyt sitten on päässyt yhdistämään nämä tuolta kainalon alta. Ja tässä ei kyllä yhtään haittaa, että tämä on tälleen niin kuin auki, että joutuu niin kuin tekemään niitä nurjia puolia. No ei mulla nyt ylipäätään se nurjan neulominen ole mitenkään tuskasaa, ja etenkin nyt kun mulla on toi uusi kokeilu menossa, niin se on ihan miellyttävää. Tässä mä tosin en nyt ole tehnyt sitä, koska mä haluan pitää tämän tiheyden tosi niin kuin samana koko matkalla, koska tuolla on tommonen aika
iso pätkä tuollaista sileitä neuletta, niin en ole ruvennut nyt sitten kikkailemaan sen nurjen kanssa, mutta siis kun tässä tapahtuu niin paljon koko ajan, niin on tosi miellyttävä neuloa. Plus tämän pitsin niin kun kuvion oppi aika nopeasti kyllä muistamaan. Ja sitten nämä silmukat nyt tällä hetkellä kertoo mulle, että mitä mun pitää tehdä, niin mun ei tarvi hirveästi miettiä, mitä mun pitää tehdä, mutta pientä tarkkaavaisuutta totta kai pitää noudattaa tässä, että ei tule jotain outouksia tänne. Mä itse asiassa semmoisen muokkauksen mä oon tehnyt, että tänne niin kuin kainalon alle tulisi vähän pidempi tuosta sileästä neuleesta, ja sitten se vasta tulisi ehkä tuosta toisesta hurdle stitchistä, niin lähtisi, tai siis se sileä menisi tänne vähän alemmas. Mutta mun mielestä se palkki näyttää vähän silleen, no en tykkää siitä niin paljon, niin mä aloitin sitten ton pintaneulen pikkasen aikaisemmin. Ja viime jaksossa mä vähän marmatin, kun mulla tuppaa nämä silmukat tässä kainalon alla silleen levenee ja irvistämään. Ja kiitos kommenteista siihen. Ja yksi neuvo oli tietysti se, että neulo on niinku lisää silmukoita, ja se on varmasti totta, joissain ohjeissa olisi varmaan kannattanut tehdä niin, mutta musta tuntuu, että mulle ylipäätään tulee siitä paljon löysempi siitä, kun mä luon sillä ihan niinku backloop-menetelmällä. Niin ja joku oli sitten kommentoinut tai parikin siitä maininnut semmoisen kuin knitted cast on tai cable cast on, vaikutti samantyyppisiltä molemmat, niin mä kokeilin sitä tohon reunaan ja se toimikin tosi hyvin. No sit mun piti toisesta syystä purkaa, mä olin tehnyt vähän aikaa sitä, niin piti purkaa, koska mulla oli joku, no en ollut kiinnittänyt huomiota ja varmaan katsonut jotain neule-podcastia tosi intensiivisesti, niin piti purkaa se ja sitten mä unohdin sen. Mä luin ihan normaalisti. Mä en tajua, miten mä unohdin sen, kun se oli mulla, että jes, nyt mä pääsen heti kokeilemaan sitä toista luomistapaa. Niin nyt tää on sitten taas neulottu ihan sillä tyylillä. Mutta mä luulen myös, että jos mä nyt saan noista nurjista silmukoista vähän tiukempia sit jatkossa, niin sekin auttaisi sitten tällaisissa, jotka neulotaan tasona, että sitä nurjaa tulee sinne tehtyä. Mut joo, kiitos kauheasti, kun kommentoitte asiaa. Joo, ja sitten mun piti nyt tästä itse langasta puhua ja verrata näitä Tynlineä ja tätä Pure Silkkiä. Eli nämä on mun mielestä aika saman tyyppiset langat siinä mielessä, että no tässä on pikkasen vähemmän metrejä, mutta aika hyvin ne korvaa toisensa ohjeissa. Et mun mielestä voi melkein käyttää kumpaa vaan. Mutta nämä on aika erityyppiset ja eri tuntuiset langat. Tää Tynsilk on tosi semmoista liukasta ja aika viileän tuntusta. Versus sitten taas Tynliinestä löytyy se perusliinevaihtoehto, eli se DK-vahvunen. Niin se taas on vähän semmoinen mun mielestä karheempi ja aika paksu. Joissain ohjeissahan se sanotaan, että jos on neulottu vaikka tai suositellaan liinalankaa, niin sit voi käyttää Tynliineä kaksinkertaisena. Mutta mulla henkilökohtaisesti siitä Tynliinestä kaksinkertaisena tulee vähän ohuempi kuin siitä pelkästä liinalangasta. Mutta mä tykkään silti enemmän siitä pinnasta ja siitä tuntumasta kuin sit siitä liinalangasta. Mulla on kyllä siitä liinestä tehty jotain semmosia puseroita ja siinä mä tykkään siitä tosi paljon, mutta ehkä tämmöiset ilmavammat paidat ja huivit, niin tää liine on kyllä mun suosikki. No sitten taas tää Pure Silk, niin tää on paljon mattasempi tää lanka itsessään ja se on vähän karheampi, ei siis tarkoita tässä tapauksessa kutittavaa, mutta jos näitä pitää vierekkäin, niin kyllä tää on semmonen ehkä se mattasuus voisi olla se sana mikä kuvaa tätä paremmin. Mutta sitten ihan neulekokemuksena, niin nämähän on molemmat semmosia
lankoja, jossa on monta säijettä pyöritetty, spinnattu yhteen, niin tässä liinessä siinä niinku, se alkaa lohkeilemaan tosi helposti. Tuossa on nyt just tommonen pieni koukku, niin siitä näkee, että siinä on niinku aika harvaan tavallaan pyöritetty, ja silloin siihen niinku saattaa puikko osua helposti sinne niinku sen langan säikeiden väliin, ja sitten sieltä jää joku pieni lankalenkki neulomatta, että siinä mielessä pitää olla aika tarkka. Mulla ei käy sitä tämän Pure Silkin kanssa niin paljon, mutta nyt tää lanka katos. Mutta mikä tässä on taas sitten niinku ongelma tai mahdollinen ongelma on se, että tää on taas sitten, tässäkin menee monta säijettä, mutta tää on ehkä pyöritetty sitten vähän tiukempaan, niin jos mä lasken tän nyt, niin tää alkaa tosi helposti pyörintymään niin kuin itsensä ympärille. Mä teen tämmöisen testin. Mä oon aivan solmus. Niin. Solmu on ehkä se juttu. Siis tää lähtee tosi helposti pyöriytymään itsensä ympärille. Eli tässä mulla on niinku, se vaan lähtee kieputtuu. Ja siinä saa kyllä olla sit tarkkana, ettei se lähde niinku liikaa. Plus, että tästä kerältä tää lähtee tosi nopeasti niinku tämmöisinä niinku paloina purkaantuu. Mä oon neulonut tätä myös tuolta niinku kerän sisältä, mutta silloin just se semmonen itsensä ympärille kieputtuminen, niin se oli ihan mahdotonta ja se meni solmuun ja mun piti katkaista se lanka ja sen jälkeen mä en ole uskaltanut ottaa sieltä keskeltä tätä. Mutta siis nämä molemmat on mun ihan ehdottomia lemppareita kesälangaksi ja no vaikka muutenkin, mutta erityisesti näihin kesäneuleisiin ja mulla ei ole tällä hetkellä niinku vahvaa suosikkia. Knitting for Olivillahan pysyy värit aika paljon pidempään, kun sitten taas Sandnesgarn vaihtelee niitä niin kuin kausittainkin. Jotkut värit on pysynyt pidempään, mutta osa niin kuin menee sitten taas hetkessä pois, eikä tiedä koskaan, että milloin ne lähtee tuotannosta ja tulee uutta tilalle. Mutta niin kuin neulomiskokemuksena ja sitten taas niin kuin, miltä se tuntuu se valmis pinta, niin mä en osaa niinku itse sanoa lemppariä. Ehkä tää Pure Silk toimii pikkasen paremmin tämmöisessä niinku neuleessa, jossa on paljon tällaista pintastruktuuria. Se on kuitenkin ehkä vähän pyöreämpi lanka kuin tää liine, mut en tiedä. Molemmat tosi ihania ja suosittelen kyllä kokeilemaan. Tynliine on huokeampi hintainen, että siinä mielessä on kiva, että niitä voi myös korvailla ohjeesta vähän riippuen niin toisillaan. Että tämmönen pieni ekskursio näihin kesälankoihin. Kohta tulee lisää tynliinää. Mutta sitä ennen mä haluan vielä palata toukokuuhun, joka oli toisten tekniikoiden toukokuu, Lankavimman Sandran neuleen vuosikerrassa. Ja mä lähdin tekemään pientä kassia. Mulla on tässä tämmönen paperilanka raffia, paperilanka DMCltä. Mikähän se oli? Eko 5 taisi olla sen nimi. Ja mä en päässyt kauhean pitkälle, koska tää on aika ikävää työstää tätä paperilankaa, plus mulla virkkukoukkuna on tämmönen Prymin vanha virkkukoukku, että ehkä pitäisi vaihtaa vähän johonkin ergonomisempaan. Mutta tämän idea olisi nyt semmonen, mä oon tehnyt tänne tällaisen niin kuin pohjan, suorakaiteen muotoisen, ja sitten mä lähdin tekemään, mulla on nyt nää kyllä aika hatusta vedetään siis tommosia pylväskerroksen lähin sitten niin kuin lisäsilmukoita, mä lisäsin aina tonne niin kuin jokaisen 4 kulmaan. Ja nyt tää idea olisi se, että mitäs mä näytän, että tänne tulisi aina väliin 3 kerrosta tuollaista normaalia virkkuusilmukkaa ja sitten tulisi pylväitä
Ja sitten se, niin kuin, se vähän raidottaisi sitä sille aika maltillisesti, koska musta on. Ja sitten tähän tulisi jotkut kahvat. Tai sitten mä vaan niin kuin, virkkaan silleen semmoset, niin kuin, tai jätän sinne semmoset aukot. Mutta en tiedä, tää on tosi loppupeleissä hidasta, mutta sitten taas toisaalta helppoa, että tätä voi aina tehdä välillä, kun vaikka joku ruoka kypsyy, niin tehdä pikkasen eteenpäin, että ei silleen vaadi nyt tällä hetkellä mitään efforttia, mutta pitkään mä en pysty tekemään tätä. Mutta toivottavasti tämä nyt tässä kesän aikana sitten kuitenkin etenisi. Ja mä siis, mulla oli tarkka mitta, mä halusin, että tänne mahtuu semmoinen kevyt kirja sisälle, että semmoinen niinku, semmoinen ei nyt mikään kauhean paksu, mutta joku teos, opus voisi kulkea mukana. Niin tämmönen sivupolku virkkaukseen. Mutta mulla ei siis ole tossa mitään ohjetta, ihan lähdin kokeilemaan ja katsotaan nyt mitä tulee. Ei ole mitenkään hirveän niin kuin kunnianhimoinen työ siinä mielessä. Mutta nyt me päästään suunnitelmaosuuteen ja ennen kuin mä kerron mitä mulla on heti seuraavaksi kohta tulossa puikoille, niin viime jaksossa kyselin vähän teiltäkin, että minkälaisia kesäsuunnitelmia teillä on tai mitä neuloitte parhaillaan kesäneuleita, niin sieltä tuli niin paljon ihania ohjeita mainituksi, niin mä päätin, että mä teen niistä semmoisen pienen koosteen, niin mä keräsin ne ohjeet ja laitoin ne Ravelryyn semmoiseen niin kuin kansioon. Ja kaikki paitsi yksi löytyi Ravelrystä, joten se on erikseen siinä alla, mutta kaikki ne neuleet, mitä näin siellä kommenteissa, niin keräsin sitten semmoisen kansioon, ja se linkki siihen Ravelry-kansioon löytyy tuosta kuvausboksin ihan alimpana, joten käy kurkkaa, jos kaipaat lisää innoketta. Lankaviimaan Sandrallahan on neuleen vuosikerrassa nyt kesäneuleiden kuu, joten sekin on niinku ihan osuva linkki siinäkin mielessä, että jos kaipaat nyt tosiaan kesäneuleita, niin sieltä löytyy tosi ihania ohjeita, että syyhyttäisi ihan tehdä itsekin, mutta mulla on nyt 2 työtä, mitä mä odotan kovasti, että pääsen neulomaan. Ja tästä vähän laitoinkin kuvaa Instagramin puolella tuossa hetki sitten, että onkohan tää ihan puhdasta hulluutta lähteä tämmöiseen, mutta ilmeisesti ei. Kaikki oli hyvin messissä tästä. Eli mä oon nyt hankkinut tämän Sannesgarnin Summer Pants-ohjeen. Nämä on tämmönen pitsihousut lähdössä puikoille. Tämä ohje on kirjoitettu liine-langalle, mistä puhuin, mutta siinä vaihtoehtona on myös se, että korvaa sen liinen kaksinkertaisella tynliinellä, ja se on mun valinta. Mä tein vähän mallitilkkua tuosta ohjeesta, ja sitten mä kokeilin myös sitä, että miltä se tuntuisi, jos tekisikin yksinkertaisesta tynliinestä, eli tosi ohuet pitsihousut, ja että minkälainen se mun tiheys olisi, ja pystyisikö mä valitsemaan täältä ohjelehdykästä olevan koon, jolla mä voisin niin kuin tavallaan neuloa ne, eli valita isompi koko, jotta saa pienemmät. Ja periaatteessa se olisi mahdollista sillä isoimmalla koolla tehdä, mutta sitten mä rupesin vähän kakailemaan sen aikaa vievyyden kanssa, että haluanko mä sitten oikeasti kuluttaa siihen niin paljon aikaa, että mä tekisin fingerivahvuiset pitsihousut, vai pitäisikö lähteä niin kuin ohjeen mukaisesti tekemään. Nyt mä oon kallistunut siihen, että mä teen kaksinkertaisesti tynliinestä, mutta katsotaan nyt vielä, kun mä oikeasti pääsen aloittamaan, että mikä mun ajatus sitten on. Mä valitsin väriksi tämmöisen ruskeen, tämmöisen vähän pinkihtävän ruskeen. Tää näyttää itse asiassa kamerassa vielä enemmän pinkihtävämmältä, mutta tää on siis sävy Acorn ja koodi on 3161.
mä ajattelin, että mä teen tämmöiset vähän murretummat ja ehkä silleen seesteisemmästä väristä, niin sitten ne tulisi ehkä käyttöönkin, kuin jos mä tekisin jotkut vaikka tommoset keltaiset, niin mä en tiedä kuinka paljon mä sitten käyttäisin niitä. Eihän nämä ole mitkään työhousut, siis toimistohousut, mutta kuitenkin niin olisi kiva kuitenkin joissain kesäjuhlissa tai jossain käyttää. Niulet-festareille nämä ei kyllä nyt valitettavasti ehdi, sehän olisi ollut ihan paras paikka tämmöisille, mutta ehkä jollekin muille festareille. Tämä ohje, en tajunnut sitä etukäteen, mutta huomasin sitten, että tässähän on tosi vähän kokoja. Vaikka tässä sanotaan niin kuin 2XS-3XL, niin se ei tarkoitakaan sitä, että siellä olisi kaikki ne koot siitä välistä, vaan niitä on yhdistetty, niitä kokoja. Ja sitten kun mä tutkin vielä enemmän tätä lehdykäistä ja ohjetta, niin sitten niin kuin tässä on siis 4 kokoa, ja 3 ensimmäisessä koossa niin se toi vyötärön ympärys, siis toi lantion ympärys on sama. Vyötärön ympärys on vähän eri mutta sitten se lantion ympärys on sama, ja sitten se niin kuin viimeinen koko, niin sitten siinä onkin hyppy. Siinä on niin kuin melkein 34 senttiä niin kuin välissä, eli se lantion kohdalla. Ja sitten se johtuu nyt siitä tuosta mallikerrasta. Siinä on niin kuin 36 silmukkaa yhdessä mallikerrassa, joten sitä pitää niin kuin, sitä ei voi silleen vaan niin kuin fiksailla niin suoraan, ja siksi se hyppy tavallaan siinä viimeisessä koossa on niin iso, ja sen takia myöskään niitä niin kuin eri mittaisia lantioita ei ole hirveästi. Et se on kyllä tosi sääli, mutta ymmärrän sen tässä niin kuin, tämän pitsin mallikerran kohdalla, että on vähän haasteellinen tehdä. Se, mikä tässä on hyvää noissa koko jutuissa, on se, että tässä on eri vyötärön korkeuksia otettu huomioon, ja se on niin kuin ohjeistettu, että miten teet vaikka korkeavyötäröiset tai keski- tai sit matalavyötäröiset. Ja siinä on kyllä myös suositus eri kokoihin, että minkälaiset kannattaa tehdä mihinkin kokoon, mutta myös painotus, että kannattaa ottaa jotkut itselle niin kuin sopivat jotkut svetarit ja sitten sen perusteella vähän mittailla, että mikä voisi olla se oma koko ja korkeus siinä vyötärössä. Ja mä ajattelin ottaa jotkut pellavahousut tai jotkut, mitkä ei ehkä on niin leveät. No, katsotaan. Jotkut housut, mitkä nyt istuu, niin ajattelen, mutta kyllä mä niinku semikorkeavyötäröiset näistä taidan tehdä. En ainakaan niinku matalaa lantio halua näihin. Niin tämmönen. Mua kiehtoo nyt tää ihan hirveästi, ja odotan vaan, että saisin noin muut jutut tehtyä, koska voi vitsi, nää näyttää kyllä päheiltä. Ja no, joku kommentoikin, että et jos ei sit niinku ehdi täksi kesäksi, että kyllähän nämä voisi sopia jouluunkin, mutta niihin mä sitten ehkä tekisin jotkut mustat tai kirkkaanpunaiset tai jotkut paljettijutut, mutta periaatteessa voisihan näistä tehdä semmoiset jouluversiotkin, mutta katsotaan nyt, mitä mun käytän kanssa. Ja tosiaan, jos mä nyt fingerivahvuisesti, en mä tee fingerivahvuisia housuja. Se nyt olisi aivan pöhköä. Mä siis hain sitä niin kuin laskeutuvuutta, että kun se olisi ohuempi se neulos, plus sit se ei olisi niin kuin kuuma. Että kyllähän toi niin kuin kaksinkertaisena toi tynliinekin tuo sitä niin kuin, paksuutta siihen kankaaseen paljon enemmän. No, joo. Nyt mä päätin, että mä teen niin kuin ohjeessa on. Ei lähdetä millekään hullutuksille. Mutta sitten mulla on vielä yksi suunnitelma, mikä tulee sitten kanssa tässä kesällä toivottavasti puikoille. Mulla on ollut pitkään jemmassa yksi luksuslanka, jota mä oon halunnut käyttää. Mä hankin sen aikoinaan semmoisessa tilanteessa, kun mulla oli ollut vähän heviä elämässä.
elämäntapahtumaan ja sitten mä halusin hemmotella itseäni, että nyt mä voin kyllä sit ostaa, kun mä tästä selviän, niin jotain kalliimpaa lankaa, niin päätin sitten silloin hankkia tätä Gepard Gardenin Cashmere Laceä. Sitä on mulla sen verran, että mä saisin kaksinkertaisena siitä jonkun topin tai teepaidan tai sitten jonkun toisen langan kanssa niin neulepaidan esimerkiksi. Ja tää on ollut mulla silleen niinku ollut odottamassa oikeaa ohjetta ja mä en ole silleen niinku etsimällä etsinyt, mä oon vaan pitänyt koko ajan mielessä, että kyllä se tulee sieltä vastaan jossain vaiheessa. Tässä on aika kryptinen tää väri, mutta tää on niinku vaalea peike. Col 142B. En tiedä, tää on vähän vanhempi lanka tosiaan, mutta tämmönen vaalea peike. Ja nyt se ohje sitten tosiaan tuli vastaan. Se on semmonen, mitä aika moni muukin näyttää Instagramin ja YouTuben perusteella neulovan. Ja se ohje on Marielle Blaus Maria Morgenstadilta. Marias Verden on se Ravelry-kauppa, missä se ohje on, tai hänen nettisivut. Ja mä oon tehnyt tästä pari mallitilkkua, mutta katsotaan mihin mä oon ihan hukannut. Okei, en mä nyt löytänyt sitä mallitilkkua, sitä siis oikeaa mallitilkkua, sitä parempaa mallitilkkua, vaan tässä on vaan tämmönen pikkunen kokeilu. Ja joka tapauksessa se paita on siis ylhäältä alaspäin tehtävä pudotetut olkapäät ja sitten siihen tulee tommonen niinku toistuu toi kuvio jatkuu aina tänne, tässä tämmöiset niinku pitsiraidat, pystyraidat ja tosi ihana malli ja siinä jotenkin nyt sit tuli semmoinen olo, että nyt mä haluan käyttää tämän Cashmeren siihen. Ja mulla on toisesta projektista jäänyt yli Sundayta Sannes Gardenilta ja tää on sävys Marsipaani 2321. Niin yhdestä näistä tulee tämmönen lämmin vaalea, valkoinen tai ihan vaalea peike. Tämä on tehnyt 4 puikolla, mutta mä tein toisen mallitilkun 4.5 puikolla ja tykkäsin siitä enemmän. Mä en siltikään päässyt siihen tiheyteen, joka oli 20 silmukkaa 10 sentillä, että mulla on enemmän niitä silmukoita, mutta sitten mä ajattelin, että mä sit otan isomman koon ja vähän silleen siinä vähän fiksailen sitä sit sillä. Mutta tää on nyt vähän silleen kaukaisempi haave, koska kyllä noin pitsipökät lähtee seuraavaksi sitten puikoille, mutta tää on tulossa siellä. Nyt mä oon innoissani siinä, että mä tiedän vihdoinkin, että mihin mä käytän tämän ihanan pehmeän cashmere-langan. Tää on siis 100% cashmerea ja tässä on sitten merino sen kaveriksi, niin tulee varmaan tosi ihana. Sitten jotenkin siitä niinku 4.5 puikolla, niin siitä tuli vähän enemmän semmoinen laskeutuvampi, mitä mä nyt haen tässä tapauksessa tällä lankayhdistelmällä, niin mä menen sitten sillä. Mut joo, siitä sitten enemmän kuin paita on tulilla. Ennen kuin mä pääsen teet menemään, niin ajattelen vielä puhua vähän tulevasta. Mä oon nimittäin lähdössä kesäkuun lopussa Jyväskylän lankafestareille, joten jos oot siellä, niin tuu ihmeessä moikkaan mua. Mä oon silloin perjantai-lauantai välillä siellä pyörimässä. Se on mun eka kerta festareilla siellä Jyväskylässä ja ois kiva, jos sieltä löytyy neuleseuraa ja jutteluseuraa, niin tuu ihmeessä moikkaamaan ja juttelemaan. Tosi kiva lähteä sinne. Mä olin myös tuossa toukokuussa ekalla neuleleirillä, eli mä oon nyt vähän tälleen sosialisoinut tätä mun neulomista, eli siis hankkinut vähän tämmöisiä niinku kohtaamisia ihan livenä. Se oli Neulojat ry:n järjestämä neuleleiri tuolla Helsingin Jollaksessa ja meitä oli ihana semmonen just sopiva määrä, ehkä 20 neulojaa siellä. Osa oli päiväleiriläisiä ja osa jäi yöksi, niin se oli tosi ihanaa ja mä menin sinne ton kaunis Veran kanssa. Ja joo, tykkäsin tosi paljon, että
näihinkin voi jäädä siis koukkuun, näihin tämmöisiin tapahtumiin. Sitten kesäkuussa, toivottavasti kesäkuun puolella vielä, tulee yksi toinenkin video tälle kanavalle. Mä oon nimittäin tehnyt yhden paidan, isotöisen villapaidan, jota mä en ole näyttänyt tällä kanavalla vielä. Ja mä oon tehnyt siitä projektivlogia ja pääsette sitten näkemään sen kokonaisuudessaan. Ei siitä sen enempää, mutta se on tulossa myös. Ja sitten myöhemmin, varmaan seuraava jakso, ihan tavallinen neulejakso, niin ajattelin viettää kanavan 1-vuotissynttäreitä ja silloin on tulossa pieni arvonta, joten jäähän kuulolle siitäkin. Näine kuvinen, näine tunnelmina. Mä toivotan sulle ihanaa päivää, iltaa, aamua, missä ikinä ootkin ja me nähdään taas. Moikka!